takasenkoo yli alussa 5. Lyhyt oikea M 100. Nyppy 8. Nyppy heti lyhyt oikea eri 51. Nyppy oikea täys 9. Aseneri pitkä sisään 2. Lyhyt oikea M yli 5. Lyhyt vasen miinus. Ja oikea K yli. Heti vasen täys 7. Lyhyt oikea eri yli 5. Vasen eri 150. Vasen M 6. Nyppy oikea laita 7. Vasen helppo yli 100. Oikea M ylös. Ja vasen plus 3. Oikein miinus aukee 6. Lyhyt oikein miinus. Pidä 3 vasen nopee sumppuun. Nopee sumppuun. 51. Lyhyt vasen plus yli sumppuun. Heti lyhyt oikee plus 5. Oikein miinus 2. Vasen miinus jätä 4. Pikku nyppy heti vasen lyhyt miinus mene 6. Oikea M, pitkä, loiva alku, lopussa yli, 5. Vasen eri pitkä, pidä, 2. Nyt oikee nopee ylös, älä, 4. Nyppy oikea laita, vasen täys, 100. Nyppy oikea laita, 4. Vasen miinus, pitkä alas, aukee, 6. Oikee plus yli, lopussa 100. Nyppy oikein helppo 6, pitkä nyppy jarru alas 4, oikee nopee pyöree 7, oikee miinus aukee 5, nyppy 2, vasen nopee 7-1, tästä nopee 7-1, lyhyt vasen miinus ylilopussa menee 2, oikee eri pitkä aukee 3, vasen 6, kirraa nopeeksi. Nopeeksi. 2. Lyhyt oikee, nopee, pidä. Ja vasen nopee pyöree. 7. Nyppy täys 8. Pikku nyppy vasen laita. 1 oikee M. 2. Vasen eri yli pitkä 2. Lyhyt vasen eri 1. Oikee plus pitkä 3. Kirraa kooksi, 4, vasen K alas, alussa yli 2, lyhyt oikee plus 2, vasen nopee loiva alku, 2, oikee plus 100, nopee, ja oikee plus 100, oikee plus 351, lyhyt vasen jatkaa nyppy 1, lyhyt oikee miinus, ja vasen täys 6, pikku nyppy 8, lyhyt vasen K, 4, lyhyt vasen M, jatkaa E auke, eri auke, 6, oikein nopee älä, aukee 150, nyppy oikea laita 120, nyppy odottaa, joo, eli tässä on se 120, nyppy odota, oikein nopee. Ja vasen täys 8. Oikein plus pitkä lopussa, pidä 1, vasen K pitkä 100. Vasen helppo 8. Oikee M pitkä. M tästä 9. Lyhyt vasen plus yli lopussa 6. Vasen plus yli lopuus 6, nyppy 7, lyhyt vasen 3, lyhyt oikee miinus 6, lyhyt oikee K, sumppuun. Ja vasen K aukee ja oikee täys 100. Lyhyt oikee täys miinus yli hämär 7, oikee miinus 3, vasen miinus aukee pitkä 8. Pikku nyppy oikee laita 6, lyhyt vasen M. Nyt vasen M.
ja oikee plus 6. Vasen plus 9. Oikee eri pitkä, aukee lopussa yli 4. Vasen M pitkä, lopussa pidä. M pitkä, lopussa pidä täältä. 2. Oikee tiukka. Tästä. Ja vasen täys 131. Oikee tiukka. Aiko nyt pyhäti oikee helppo ja vasen täys yli 5. Lyhyt vasen K. 4. Oikee plus yli. Ja vasen eri lopussa yli 5. Oikee miinus lopussa yli 130. Nyppy odota lyhyt oikee miinus. Jätä 6. Varoitus, lyhyt oikee miinus, yli heittää, heti lyhyt vasen miinus, yli 100. Nyppy 3, pidä lyhyt vasen K, 2. Lyhyt oikee nopee tästä. Ja vasen plus pitkä 3, kirraa M-ksi, 141. Kirraa M. Oikee takaristeys. Ja vasen tiukka pitkä, lopussa ahne. Tiukka pitkä, lopussa ahne 6. Hai lyhyt oikee miinus, älä 2. Nyppy odota vasen M ahne. Ja lyhyt oikee eri, mene 7-1. Nyppy 100, oikee K. Jatkaa nyppy oikee laita 2. Lyhyt vasen eri sisään 1, oikee eri pitkä, aukee 141. Assulle, eli Assulle, oikee 2 lyhyt ja vasen kun risteys ehkä liukas. 8, oikee miinus 100. Nyppy oikee plus 9. Vasen helppo, yli 160. Joo. 160. Joo. Vasen plus 7. Oikee täys 6. Vasen helppo 251. Yli. Pidä lyhyt vasen M. 9. Oikee tosi tiukka risteys. Tosi tiukka risteys. Ja vasen plus 4. Oikee M 2. Jatkaa M, pidä ja vasen K 5. Vasen nopee 2. Nyppy täys 3. Tämä nopee. Nyppy täys 3, oikee plus 4. Vasen plus yli 2. Pikkunyppy heti lyhyt oikee nopee sumppuun. Ahne, nopee sumppuun ahne. Ja vasen miinus, aukee 150. Vasen nopee, pitkä. 2. Oikee tiukka. 5. Oikee plus yli. 8. Oikee M. 5. Nyppy jatkaa vasen koo, pidä. Oikee M, 5. Lyhyt oikee K, 100. Vasen helppo yli 6. Lyhyt oikee plus yli 2. Vasen K ja oikee eri. 9. Vasen miinus 6. Lyhyt vasen eri pitkä sumppuun. Heti oikee plus. Ja vasen plus yli 7. Oikee miinus pirun pitkä, kirraa laatikolta M-ksi. Ja vasen helppo 100. Vasen eri pitkä 8. Lyhyt oikee eri. Ja vasen täys 9. Oikee plus yli 100. Nyppy 8. Vasen eri, 2 oikee täys, 7. Lyhyt vasen plus yli tarkka, 141.
vasen plus 9. Pikkurimpi vasen laita 7, oikee eli pitkä yli lopussa 6. Oikee plus maaliin 4. Lyhyt vasen miinus. Hei hei. Joo, hyvä.